Tervetuloa käyttämään pestuumarkkinat.fi-palvelua. Tällä videolla kerrotaan, miten työnhakijan kannattaa sivustoa käyttää, jotta hän saa palvelusta parhaan mahdollisen hyödyn. Meklarin eli minun yhteystiedot löytyy muun muassa tästä etusivulta. Laita sähköpostia tai viestiä tai soittele, jos herää kysymyksiä tai tarvit apua palvelun käytössä. Aloitetaan klikkaamalla etusivulta painiketta työnhakijalle. Tästä alta löytyy listattuna kaikki palvelun avoimet työpaikat. Niitä pystyy rajaamaan paikkakunnan, toimialan ja työn tyypin mukaan. Työpaikkailmoituksen saa täältä auki. Sieltä löytyy tiedot avoimesta työpaikasta. Millä paikkakunnalla työpaikka on, minkä tyyppistä työtä on tarjolla ja kuvausta siitä paikasta. Ja lisätietoja työpaikasta saa tässä mainitulta ihmiseltä. Työnantajasta löytyy myös lisää tietoa täältä nimestä klikkaamalla. Ja täältä näkee myös nämä tämän työnantajan kaikki avoimet työpaikat. Palvelun kannattaa ehdottomasti rekisteröityä. Kun jättää tänne yhteystietonsa ja kertoo, minkälaista työtä hakee, meklari ottaa yhteyttä sopivan paikan auetessa. Eli suosittelen kertomaan täällä vähän itsestään. Palvelu on luottamuksellinen, eli työnhakijoiden tiedot ei näy kaikille sivuston käyttäjille, vain pääkäyttäjälle eli meklarille. Eli tänne voi huoletta jättää tietonsa. Klikataan täältä ensin rekisteröidy. Tähän täytetään nimi ja sähköpostiosoite ja keksitään palvelulle salasana. Tästä valitaan olen työnhakija ja käyttöehdot pääsee lukemaan täältä. Ja klikataan rekisteröidy. Ja palvelu lähettää nyt sähköpostin, josta pitää käydä vahvistamassa se sähköpostiosoite. Eli tämän näköinen viesti sieltä tulee. Ja tästä klikataan vaan vahvista sähköpostiosoite. Ja silloin tämä palvelu palaa tähän etusivulle. Sen jälkeen käydään täyttämässä omat tiedot täältä hallintavalikosta. Tänne tietoihin lisätään osoitetiedot, puhelinnumero ja millä paikkakunnalla haluaa työskennellä. Voi valita yhden tai useamman. Mikä ala itseä kiinnostaa, ja näitäkin voi valita useamman. Minkälaisia pätevyyksiä itseltä löytyy. Kiinnostava työpaikka kohtaan pääsee tarkemmin avaamaan, minkälaista työtä on etsimässä. Ja tässä voi myös kertoa tarkemmin siitä omasta osaamisestaan. Ja tähän kohtaan voi kirjoittaa sit laajemminkin sitä tekstiä, koska nämä tiedot auttaa meklaria löytämään sen juuri sinulle sopivan työpaikan. Ja lopuksi klikataan sitten päivitä tiedot. Ja nämä omat tiedot kannattaa nyt täyttää huolellisesti, koska meklari etsii niihin avoimiin työpaikkoihin sopivia työnhakijoita juurikin näiden tietojen perusteella. Jos palveluun aukeaa työpaikka, joka meklarin silmiin vaikuttaa juuri sinulle sopivalta, niin hän ottaa sitten yhteyttä sinuun. Ja avoimia työpaikkoja voi myös seurata itse täällä työnhakijalle sivulla. Onnea työpaikan hakuun!